Miten sodat alkaa ja miten sodat päättyy? Tervetuloa puheen podcastiin. Tänään keskustellaan sodasta. Ja me ollaan saatu toista kertaa historian dosentti Lassa Laaksonen ja puolustusvoimien entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan vaikka tästä sodan ihan määritelmästä, että mitä sodalla oikeastaan tarkoitetaan? No jos antiikin ajoista lähdetään liikkeelle, niin siellä löytyy kyllä niitä perusteita, jotka pätevät nykypäivänäkin – Eli antiikin aikana nähtiin sotamuutoksen indikaattorina. Se toi muutoksen ja sen takia sitä oli tarpeen tarkastella. Että jos ajatellaan ihan historian tutkijan isä Herakleitos, Herodotos ja Herakleitos, joka itse asiassa määritteli sen, että sotaan tuo muutoksen. Siinä kaksi voimaa iskee yhteen ja tietysti tuohon aikaan se toinen voima yleensä tuhoutui. Ja sitä sen jälkeen seurasi jotain. Ja kyllähän tämä pätee ihan nykyaikanakin, jos me ajatellaan ensimmäistä maailmansotaa, toista maailmansotaa, Ukrainaan sotaa, niin kyllä edelleenkin niin sota tuo jonkin asteisen muutoksen maailman järjestykseen tai sitten paikallisella tasolla kulttuurisesti, ideologisesti, monessa muussakin mielessä. Eli tämä pitkä jatkumo ja varsinkin, jos katsotaan nämä niin kuin länsimaisesta näkökulmasta, niin se pätee edelleen. Joo, kyllä tänä, tänä päivänä, niin, niin tota, siinä on, on poliittisia tavoitteita, joita yritetään saavuttaa kamppailun, kamppailun kautta, jos niitä ei muuten, muuten saavuteta. Ja ne voi liittyä taloudellisiin etuihin tai sitten tosiaan ideologisiin tai ajattelisenkin et, et, etuihin, mutta tota, viime kädessä sitten, jos niitä tavoitteita ei saavuteta muilla keinoilla, niin sitten turvaudutaan aseelliseen väkivaltaan mikä erottaa sitten taas sodan ja tämmöisen aseellisen konfliktin tai selkkauksen? onko, voiko sanoa, että näiden välillä olisi joku joku no, ja... tämä on tietysti, tässä on paljon semmoista semattistakin saivartelua mukana, mutta näitä perinteisiä määritelmiä on esimerkiksi ollut se, että, että silloin kun on tuhat kuolonuhria vuodessa ja mukana on yksi valtiollinen osapuoli, niin se täyttää sodan määritelmän. Mutta tämä vanha Klausewitzilainen ajattelu, että sota on politiikan jatkamista toisin keinoin, se pitää kyllä paikkansa. Mutta sitten tämä Klausewitzilainen ajattelu 1800-luvun alussa, jossa hän katsoi, että taistellaan ja taistelu tuo ratkaisun, niin tämä on kyllä viime aikoina, se ei enää päde. Että jos me ajatellaan, Sotia nykyään, niin ne on monesti, monesti hyvin niin kuin häilyviä. Mikä on sotatila, mikä on rauhantila. Se on veteen piirretty viiva. Ja tässä nyt voi siterata Sun Tzua kiinalaista historian filosofiaa, joka totesi, että niin kuin vedellä ei ole muotoa, ei sodallakaan ole pysyviä olosuhteita. Eli sodan ydin on liike. Ja nyt jos me ajatellaan sotia, niin liikkeen kautta pyritään voittoon. Joo, ja kyllä se tänä päivänä on just mennyt siihen, että, että se aseellinen kamppailu on ehkä se viimeisin vaihtoehto. Että sitä ratkaisun niin yritetään päästä kaikki muun keinoin. Puhutaan hybridisodan käynnistä tai, tai mistä nyt puhutaankaan, mutta varsinkin kiinalaiset ja venäiset on itse asiassa tutkinut jo pitkään ja pohtunut, että miten sitä sotaa voidaan käydä ilman, että, ilma, että, pitää mennä sen kinettisen sodankäyntiin, koska molemmat on, molemmat on, tunnistanut sen, että ne on alivoimaisia länsi, länsimaisiin nähden siinä kinettisessä sodan käynnissä, jolloin sitten tavoitteisiin pitää päästä muualle. Muilla keinoilla se kinettinen, vaihe on vaan sitten ihan välttämätön, tai sitten siihen mennään, kun on itselleen edullinen tilanne. Ja, ja tota, tosiaan sitä sotaa käydään, sitä voidaan käydä kypärävaruudessa, sitä voidaan käydä taloudellisesti, sitä voidaan käydä poliittisesti. Sitä vo, siinä voidaan käyttää jotain proksuja, jotkut muut tunnuksettomat tai, tai joukot taistelee sun puolesta. Ja, ja se, että, että tämmöinen perinteinen, että julistetaan nyt, julistamme sodan, aloitamme sotatoimet ja sitten ne päättyy jossain vaiheessa niin se on tänä päivänä harvinaisempaa. Sitä, sitä, sitä konfliktia käydään käydään, ja aika, ja epämääräistä, koska se alkaa, koska se päättyy ja sitä keinot, keinot vaihtelee. Ja kyllä tämä, itse asiassa tämä Ukrainan kokemus Venäjälle on opettanut, että todennäköisesti, että olisi ehkä sittenkin kannattanut käydä jatkaa sitä sodan käymistä muilla keinoilla kuin kun, konventionaalisesti, koska nyt on käynyt ilmi, että Venäjän asevoimat ei osaa käydä konventionaalista sotaa ja on huonoja siinä. Niin nostit itse asiassa tuossa proksisodan kanssa esille, niin voiko sanoa, että Ukrainan konflikti on myös jonkinlaista proksisotaa. Jos ajattelee, että kuitenkin tällä hetkellä Ukraina on hyvin vahvasti sitten taas länsimaiden tukema ja ö, aseistama, niin onko tässä jonkinlainen proksiasetelma? No onhan siinä, siinä, mielessä, että, että Venäjähän on pyrkinyt jo, ja Putin on nimenomaan on pyrkinyt jo vuosikausia moninaiseen maailmanjärjestykseen, ja, ja, siihen päästään sillä, että heikennetään länttä, ja USA, tai, USA tai etenkin. Ja, ja tota, tämä Ukrainan Ukrainaan hyökkääminen yksi tavoite oli, oli, oli vahventaa omaa asemaa Euroopassa, heikentää länttä, jonka uskottiin olevan hajanainen. Ja nyt länsi tosiaan vastaa sillä, että, että länsi aseistaa ja tukee Ukrainaa. Ukrainasta pitää huolen, huolen tappamisesta. Tosin valitettavasti heitä kuolee siinä samassa, mutta heikentävät ja, ja, heikentävät Venäjän voimaa päivä, päivä päivältä. Niin, itse asiassa tämä sotateknologian kehitys on tässä hyvin niin kuin merkittävä. Että minusta kun puhutaan tämmöisestä RMA-käsitteestä, Revolution in Military Affairs, niin Ukrainassa nimenomaan, jos ajatellaan näitä alustoja, sitä, että tietoa tulee joka puolelta eri kanavista, on somesotaa ja pystytään niin kuin vaikuttamaan muilla tavoin kuin perinteisin asevoimin, niin se tekee tästä niin kuin erityisen sodan. Mutta toisaalta on myös osoittautunut tässä sekin, että myös tämä konventionaalinen sodankäynti on tärkeä. Eli edelleenkin on syytä niin pitää, pitää kenttälapiosta huolta ja aseistaan ja niin poispäin. Mutta tästä sodan julistamisesta vielä, niin tässähän on se mielenkiintoinen tilanne Ukrainan kohdalla, että kun puhutaan, että miksei sotaa julistu, julistettu, niin eihän niin venäläiset käy vieläkään sotaa. Heillähän on erikoisoperaatio. Ja tämä sodan julistaminen, joka perustuu itse asiassa Haakin sopimukseen 1907, niin siinä on tätä vanhaa, vanhaa niin kuin sodankäyntiä, johon liittyy tietynlaisia herrasmiessääntöjä. Siinä oli tämmöistä teatraalisuutta, jopa niin kuin karnevalisointia. Mutta sitten kun me tullaan tähän niin kuin sodan todellisuuteen, niin esimerkiksi toisen maailmansodan alussa, niin eihän Saksa julistanut Puolalle sotaa, kun aloitti sitten Blitzin, Puolan offensiivin. Länsimaat on tässä niin kuin aika hyvin kyllä, jos ajatellaan esimerkiksi Yhdysvaltoja, niin Yhdysvallat julisti sodan Japanille, Saksa julisti sodan Yhdysvallalle, Yhdysvallat sodan Saksalle. Mutta sitten on tietysti näitä tämmöisiä pikkuvaltioita, jotka julistelevat sitten sotia, jolla nyt ei nyt ole käytännössä mitään merkitystä, että kyllähän Nepalkin julisti Saksalle sodan silloin syksyllä 1939, mutta käytännössä aina kun sota julistetaan, niin siinähän menetetään se tavallaan se yllätyksellisyys. Ja tässä suhteessa niin tämä, on, on tämmöistä niin vanhan ajan toimintaa, enkä nyt usko, että nykypäivänä niin kuin, e, sotia tullaan julistamaan. Ja kyllä tämä niin kuin ukraina sota on siinä mielenkiintoinen, että, se on tosiaan, kun aina syytetään, että, ne varautuu edelliseen sotaan. tämä näyttää aika pitkälti siltä edelliseltä sodalta. Se käydään taistelupanssarivaunulla, raketin heittimellä, KRHlla, tykistöllä ja, ja, ja tota, se on niin kuin, ja sitten siihen tulee uusia elementtejä. Ja toinen asia, mikä voi sanoa, että on tyypillinen, minkä takia ehkä noita tämmöiset sodat on niin kuin, niitä pyritään välttämään, että niillä on ihan oma dynamiikkaansa. Se sota aina aloittaa, se hyökkäjä aina aloittaa sillä periaatteella, että tämä on helppo sota, nopea, voitokas sota, jouluksi kotiin, ta -ta -ta, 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 -ta. mutta sitten niillä on oma dynamiikkaa, ne pitkittyy, ne monimutkaistuu, asiat muuttuu. Tässäkin, vaihe, tässäkin sodassa se on tosiaan viikon menestyksessä, operaatio on muuttunut yli 9 kuukautta kestäneeksi sodassa, josta loppua ei näy. Siinä on ollut useita eri vaiheita, taktiikat on muuttunut, sinne tulee uusia teknologioita ja se, joka niin kuin tässä pystyy muokkaamaan omaa toiminta omaa taktiikkaansa, omia operaatioitaan ja sitten hyödyntämään sitä uusia teknologioita ja toimintatapamalleja tehokkaammin. Plus, että jolla on kyky jatkaa sitä sonankäyntiä pitkään, niin, niin se on siinä voitolla. Ja jos tämä sonankäynti potentiaali on yksi asia, mikä, mikä niin kuin lännessä oli unohdettu jo kokonaan, että <coughs> sotat syö materiaalia, sekä ihmisiä että, että siis välineitä, työkaluja, ampumatarvikkeita ja, ja niin edespäin. Ja, ja, ja on varauduttu lyhy lyhyisiin kirurgisen tarkkoihin sotiin, ja nyt käydään tämmöistä massamaista sotaa, ja nyt siellä niin kuin lännessä ollaan nostamassa sitä sodan niin tuotantopotentiaalia, kestää tosi pitkään, ennen kuin siihen taas on semmoinen volyymi, että voidaan käydä sotaa. Itse asiassa tulee pari kysymystä mieleen, kun sanoit, että sodat syö materiaaleja, niin siitä antaa jonkun semmoisen karkean arvioon, että kuinka paljon esimerkiksi nyt tämä Ukraina-sota Ukrainan tällä hetkellä, että kuinka kuinka paljon se nyt sitten kuluttaa sekä, sekä ihmisiä että, että sitten materiaalia, panssarivaunuja, aseita? Yes, kyllä me puhutaan, jos nyt laskee yhteen, niin, niin puhutaan varmaan 6-70 000 sotilasta on kaatunut, 10 000 sivileitä. Ei mitään arvioita, koska se on voi olla vielä paljon, paljon pahemmatkin lukemat. Panssarivaunuja molemmilla puolella yhteensä on tuhoutunut varmaan lähes kolme 000. Panssarien ajoneuvoja yli 6 000. Eli kyllä siinä puhutaan jo aika mittavista määristä. Joo, ja sitten tässä oli toinen, toinen minkä nostit myös uh, esille, tai mikä tässä nousi esille, niin tämä Ukraina on sota. Sitä ei vieläkään siis Putin ole kutsunut sodaksi, vaan käytetään tätä erikoisoperaatio nimeä. Niin mistä, mistä tässä on edelleen kysymys? Et minkä takia Venäjä ei ole sitten avoimesti sanonut, että Venäjä käy sotaa? No se, se on tätä propagandaa ja mielikuvia vaikuttamista. Että se on paljon, paljon niin kuin järkevämpää ja kätevämpää ja tietysti se perustuu siihen, että aluksi lähdettiin tosiaan siihen, että se on nopea sota. Se on erikoisoperaatio, joka jolla vihollinen niin kuin luhistetaan pian, mutta kun näin ei käynyt, niin on sitten vaikea niin kuin muuttaa sitä sodan retoriikkaa siihen, että käytäisiin sotaa ja tietyllä tavalla se ilmentäisi myös sitä niin kuin epäonnistumista tässä tilanteessa. Vielä tähän niin sotaan ja talouteen, niin varmasti tässä niin kuin teknologia menee. Esimerkiksi jos ajatellaan niin kuin ilmasodankäyntiä, käyntiä, niin kun ajatellaan niin kuin hävittäjiä, kun äärimmäisen kalliita ne on, niin varmasti niin kuin teknologia menee näihin lennokkien suuntaan, jotka on paljon niin kuin halvempia ja kätevämpiä käyttää. Mutta tulee mieleen Suomen historiasta semmoinen vertaus – joka liittyy tähän nimenomaan, että sota on kallis harrastus. Eli toisin sanoen, niin silloin 30-luvulla, kun Mannerheim oli puolustusneuvoston puheenjohtajana ja hän, hän sitten vaati määrärahoja ja tähän on ikuinen kamppailu sitten aina niistä, että kuinka paljon resursseja annetaan ja, ja nämä Mannerheimin niin uhkakuvat poliitikoissa niin aiheutti semmoisen tietynlaisen niin inflaation joka valitettavasti sitten oli hyvin niin kuin epätarkoituksenmukaista siinä tilanteessa. Mutta Mannerheim itse kertoo, että kun hän oli Rytin kanssa neuvotellut, joka oli Suomen pankissa ja puhuttiin tästä, tästä niin kuin, kuinka paljon sodankäyti maksaa, niin Mannerheim, joka painotti, että nämä määrärahat, ne on saatava, ne, on oltava niin kuin tavallaan kaiken muun yläpuolella – niin Ryti, kun oli kuullut nämä laskelmat, oli sitten ihmetellyt, että niin, että mitä jos sotaa ei tulekaan. Eli tässä niin kuin puhuttiin täysin eri kieltä, sotilaat ja, ja niin kuin talousmiehet. Jos sitten vielä tässä nyt Ukrainan sota on ollut yksi esimerkki, ja mä voisin kuvitella, että varmaan ainakin suurin osa ihmisistä, jotka nyt esimerkiksi kuuntelee tätä podcastia, niin on, on seurannut sitä tilannetta ihan alusta asti. Mutta jos sitten tarkastelee muita, muita sotia ja muita konflikteja, niin mitkä on semmoisia yhteisiä piirteitä, mitkä sitten liittyy sotien alkamiseen? Ja löytyykö sitten taas jotain semmoisia jotain sotia, missä voisi, tai joista voisi sanoa, että ne sodat on alkanut jotenkin tosi eri tavalla? Kyllä, niitä viimeisen sadan vuoden aikana, kun katsoo, niin hyvin eri tavalla alkavia sotia, sanotaan sanotaan maailmansodat, alkoivat niin kuin nopeilla hyökkäyksillä. Ensimmäisessä maailmansodassa oli vielä näitä julistuksiakin mukana, mutta sitten jos tullaan kylmän sodan aikakauteen, niin siellä on nyt hyvin niin kuin erilaisia sotia. Että, tota, esimerkiksi Falklandin sotahan alkoi sitä kautta, että Argentiinan sotilasdiktaattori niin pyrkii sis sisäpoliittisia ongelmia ratkaisemaan sitten ulkoisella uhalla ja hyökkäyksellä Falklandin saarten kimppuun, joka oli siis brittien omistuksessa. Ja tämähän oli tietysti, jos ajatellaan niin kuin huoltoväliä, joka on 13 000 kilometriä ja muuta, niin varmasti niin kuin laskettiin, että britit ei niin, kuin, ei, ei niin kuin pysty, eivätkä haluakaan sitten näkevät semmoisen pyrroksen voiton tässä. Mutta sitten toisaalta niin käytet, käytettiin lentotukialuksia hyväksi ilmatankkausta, sukellusveneitä ja vähän joukot sitten valtasalueen ja lopputulos oli se, että Britit pitivät saaret ja sitten diktaattori joutui luopumaan vallastaan. Että tämä on yksi tämmöinen erityinen. Sitten on tietysti näitä tota, erilaisia sissisodankäyntejä ja tilanteita, jotka ei ole itse asiassa ratkenut vieläkään. Esimerkiksi Korean sota, jossa pyrittiin ihan tavanomaisen sodankäynnin kautta lopulliseen ratkaisuun, niin ei ole, sehän on edelleen rauha solmimatta plus sitten lähi israel Palestiina. kyllä Kyllä tota, diktaattorit näyttää aika usein kyllä, tai yks, yks, yksi valtia sanotaan näin, tänä päivänä pakkoinen diktaattorita kun kuninkaalla ei enää ole valtaa, Ni, niin kyllä niillä näyttää, että aika usein paljon energiaa käytetään siitä että rakennetaan se sotilasvoima. Ja sitten ollaan tilanteessa, että nyt se sotilainen voima on rakennettu, nyt sitä pitäisi ruveta käyttämään. Ja, ja sitten keksitään asiaa, että, että Ruotsin kuningas, sitten, oliko se nyt Kaarle 14, nyt oli, joka, joka Puolaa hyökkäsi. Kaarle 12. 12. Ja, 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 ja ta, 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 hän oli rakentanut rakentanut ison armeijan, koska tykkäs näki mielensä, itsensä itse Kustaa toisen Adolfin kaltaisena soturikuninkaana, vaikka oli pieni, pieni pyylevä, ka, kaveri. Ja sitten rakensi ison armeijan, ja sitten että hetkinen tämä ammattiarmeija, tähän syö valtion kanssa tyhjäksi. Nyt pitää kehittää, kehittää, jotain käyttökelpoista käyttöä sillä. Hyökättiin Puolaan perusteena parista vuotta vanha perimysristiriita pu, pu, Puolan kanssa sanan Hussein niin, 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 tuota, päättyi hyökyä Iraniin, kun oli pannut armeijan pystyä, että, että parannetaan valtion taloutta, kun se asevoimien rakentaminen oli maksanut niin paljon. Niin tuota, valtaan Iranilta vesiväylät ja, ja, ja öljykentät. Öljy kun se epäonnistui, niin sitten otetaan no, ku, kuvaita, joka tuli per, perimään velkoja, niin otetaan kuvait kuvaita sitten. Otetaan kuvaita eli motiivit vaihtelevat Muummat Kardafi oli vähän samanlainen, että hän halusi syökkäillä sinne sun tänne ja käyttää sitä mittavaa sivua, jonka sulle oli rakentanut. Ja näköjään Putinkin meni siihen samaan halpaan, että hän oli käynyt menestyksekkäästi 15 vuotta hybridisotaa länttä vastaan. E, tuli todella menestyksekkäästi. Ja iso sarja menestyksiä sitten, sitten tuli liian ylimieliseksi, että no nyt tätä armeijakin tätä 20 vuotta tässä on rakennettu. Kaksi isoa varusteluohjelmaa on vedetty läpi, että eiköhän tälläkin saataisiin saada jotain hyötykäyttöä. Ja se sodan aloittaminen on sitten helppoa, se päättäminen on tosiaan, niin kuin tässä mainittiin, niin se onkin ihan toinen juttu. Siihen voi usein menee vuosikausi, jopa vuosikymmeniä ennen kuin se, lopulta sitten päättyy. Niin, diktaattoreillahan on se helppo, että he voivat tehdä sen näin. Että jos puhutaan nyt sitten länsimaisista demokratioista, jossa on tasavaltalainen järjestelmä ja parlamentarismi, niin se vaatii, se, so, se reagointi ei ole yhtä nopeata. Tämä on vääjäämätön tosiasia. Et tässä suhteessa diktaattorilla on myös, sit, jos ajatellaan sitä sodan jatkamista, niin se, on paljon niin kun, se päätöksenteko on nopeampaa. Mutta tässä kun Pekka puhuu näistä lähi sodista, niin se tässäkin kävi ilmi se, että nykyään niin, siis ystävät ja viholliset vaihtuu jatkuvasti. Ei ole enää sellaista varmuutta, ei ole sellaista perinteistä niin liittolaisuutta, vaan tilanteen mukaan. He tietysti riippuen kulttuurista – niin ystävästä tulee vihollinen ja vihollisesta ystävä. Ja sen lisäksi sitten vielä, kun ajatellaan nykypäivänä taistelukenttää, niin siellä on vähän kaikenlaisia porukoita. Et ennen, ennen, siellä oli ratsuväki oli pillipiiparit ja niin poispäin, mutta nykyään siellä on siis... Siellä on valtiollisia joukkoja, siellä on tämmöisiä Wagnerin tapaisia yksityisarmeijoita, siellä on asekauppioita, siellä on avustusjärjestöjä, siellä on vakoijia, myös niin kuin tämä siviili- ja sotilaan niin kuin erottaminen on hyvin hankalaa. Että se on hyvin niin sekameteli soppa, mikä se on tällä hetkellä verrattuna vanhaan. Joo, mä muistan joskus katsoa Syyrian karttaa ja ähm, just sitä, että, että minkälaisia eri, erilaisia ryhmittymisiä Syyrian alueella oli. Niin niitä oli siis ihan, olisikohan nyt ollut niin kuin, siis useita kymmeniä. Tai siis niitä oli joka tapauksessa tosi monia ja just sillä tavalla, että et sitten, sitten oli niin kuin hyvin, hyvin, vaikea sanoa, että ketkä, ketkä nyt siellä sitten on jotenkin keskenään. Tai, ket, okei okay, voi sanoa, että oli tietyt ryhmittymät oli, oli niin kuin samalla puolella, mutta mut se ei ollut ollenkaan, tai siis ajatus siitä, että tässä olisi vaikka kaksi osapuolta, niin se ei millään tavalla pitänyt paikkaansa. Niin, tässä on sitten tietysti se, että viime aikoina rahahan on korostunut ja talous, niin kuin tässä on ollut puhetta, että jos ajatellaan niin joita, niin jos mennään ihan sinne 30-vuotisen sodan aikoihin ja kustaa toisen Adolfin ja Habsburgien äh, tota, pitkiin sotiin, niin silloinhan kes, keskiverto tämmöinen äh, palkkasotilasvaihto kaksi kertaa puolta, eli sieltä mistä se raha tuli ja sinne mentiin. Ja silloin niin kuin sodankäynti oli siinä suhteessa, se oli hyvin niin kuin taloudellista toimintaa, että esimerkiksi Habsburgella niin ei, ei kruunulla ollut varaa. Ja silloin palkattiin sitten joku sotapäällikkö Wallensteinin tapaan, jolla oli rahaa, hän keräsi joukot ja oli niin yksityisyrittäjä ja palkkasi rykmentin komentajat, jotka palkkasi pataljonan komentajat ja niin poispäin. Et nyky, nykymaailmassa niin kuin näitä yksityisarmeijoita ja niin kuin yksityisiä toimijoita on paljon, niin se on aika niin samantyyppistä ja silloin se tarkoittaa myös, että ei ole semmoista lojaliteettia olemassa. Ei, sinänsä jostain muista lukeneen, luken, että tässä nämä tietyt sotilasperinteet tulee just tästä palkka armeija ajoilta, että pidetään paraateja, jossa, jossa joukot on rivissä ja sitten kun mennään aseet eteen, niin se on se, että se ja se joka on, on ostanut nämä palvelut, niin pystyy katsomaan, että kaikilla on aseet ja sitten ohimarssi pystyy laskemaan, että siinä on niin monta miestä, kun hän on, hän on maksanut tämmöisen rykmentin muodostamisesta. Niin. Joo, tämä on aika, aika Kiinnostava, kiinnostava. Tai siis sillä, että voisi sanoa, että ei ole aikaisemmin tullut mietitty, että, että mistä tämä seremoniallisuus sitten olisi, olisi lähtöisin. Jos jonkinnäköistä yhteenvetoa vielä tekee tästä sodan aloittamisesta, niin voisiko sanoa, että se on karkeasti kaksi kategoriaa tai kaksi syytä, mitkä siellä voi olla taustalla. Että joko, joko tämän hyökkäävän valtion taloudellinen etu tai sitten sen hyökkäävän valtion ö, johtajan omat henkilökohtaiset valtapyrkimykset tai vallassa, vallassa tota, säilymispyrkimykset. Että se menisi näihin kahteen kategoriaan. Vai tuleeko selkeästi mieleen jotain muutakin vielä? Kai voi sanoa, että ei, se on niin poliittiset päämäärät. Vähän niin kuin Vietnamin sota, että Yhdysvallat lähti, lähti kakkoisasiaan taistellakseen kommunismia vastaan. Ja omia kansallisia intressejä. Että se, ja kun se nyt oli kuitenkin demokraattinen maa, niin se ei ollut se presidentin tahto, vaan se oli niin käytännössä tahtotila että presidentti ajoi eteenpäin. Joo, ja tässä nyt jos tietysti ajatellaan niin toista maailmansotaa, kyllähän niin kuin Suomikin talvisodassa nähtiin polsevismin vastaisen rintaman niin kuin etuvartiona, ja sen, senpä takia niin kuin länsivallat ää, niin kuin tuki Suomea. Tietysti sitten tämä David Colliett-asetelma oli toinen, mutta se oli kyllä toissijainen, että kyllä niin suurvallalla oli omat intressinsä tukea Suomea talvisodan aikana. Että kyllä nämä ideologiat on hyvin vahvoja vaikuttumia. Mutta tietysti se, että silloin jos sota pitkittyy, ne asiat sitkistyy. Et silloin saatetaan tässäkin alkaa tekemään sitten vähän hyvin erilaisia päätöksiä. Et kun Pekka viittasi tuohon Vietnamiin, niin siinähän Yhdysvallat niin todellakin lähti suurvallan tavoin soitelle soitellen sotaa ja katsoi sen materiaali vaikuttavan, mutta sitten lopputulos oli se, että kun maailmalla mielikuvat kääntyivät Yhdysvaltojen vastaan, niin sitten se tilanne meni aika niin kuin hankalaksi, kun saavutettiin kyllä taktisia voittoja, mutta ei sitä strategista voittoa. Mutta onko ideologiset päämäärät sellaisia, jotka kuitenkin sitten menee yksi yhteen – taloudellisten, tai taloudellisen hyödyn kanssa. Tai että voiko olla semmoista tilannetta, jossa sitten taas olisi, olisi lähdetty sotaan ideologisista syistä tietään, että se ei kuitenkaan sitten palvelisi ta taloudellisia päämääriä. Että voiko nämä kaksi olla ristiriidassa vai meneekö ne kuitenkin sitä aina loppu, loppuviimein jotenkin yksi yhteen? Joo, kyllä se on varmaan aika usein se talous on siellä taustalla ta tavalla tai toisella. Katsoo vaikka jotain Yhdysvaltojen vapaussotaa. Niin kyllä se lähti liikkeelle siitä, että englannin kuningas, kristi veroja ja, rajoitti talousen toiminnan vapautta, jolloin kolonialistit siellä USA katsoivat, että, että, nämä, vapauden, nämä vapauden vieminen heiltä niin rajoittaa heidän hyvinvointiaan, heidän kykyään rakentaa, rakentaa hyvinvointia, jolloin sitten niin kuin siitä – siitä, että tuli talous ja rajoituksia, niin se tuli tämä vapauden aate, sananvapaus ja muu vastaan. Nyt halutaan olla vapaita, vapaita, tästä, tästä tyranniasta ja siitä sitten alkoi sota. Ja on se mielenkiintoinen sota, jossa, jossa niin tärkeintä ei ollut voittaminen, vaan tärkeintä ei hävitä. Et, et se on niin jännä, että jenke, on ollut niin paljon vaikeuksia että noissa lähidän sodissa, sodissa tota, ymmärtää sitä, että minkä George Washington ymmärsi täysin, että, että, että niin kauan kuin oli Continental Army, eli, eli se pieni ammattiarmeija, minkä, minkä he olivat saaneet aikaa, aikaan, niin oli olemassa niin kauan kamppailujatku. Ja hänen tärkein tehtävänsä oli pitää huoli, että sitä ei lyödä, lyödä sotilaallisesti, jollo, jolloin, voidaan jatkaa sitä taistelua. Että tai myöhemmin Britit antaa periksi, että ne ei jaksa käydä tänä Valtameren toisella puolella tätä sotaa, joka kuluttaa heidän resursseja. Että jopa brittiläinen imperiumi jossain vaiheessa antaa periksi. Kunhan ei vain hävitä tätä sotaa, niin lopulta me voitetaan. Ihan niin kuin Afgaanit teki, teki, meille sitten. Niin, se riippuu aika paljon kyllä tosiaan siitä yhteiskuntamuodosta, jos kyseessä on diktori, niin – Kyllä siinä yleensä on se vahva talouden intressi. Mutta jos mennään kylmän sodan aikaan niin ja nyt ajatellaan esimerkiksi Vietnamin sotaa tai sitä, että Yhdysvallat halusi padota sitä neuvostoliiton vaikutusvaltaa, niin kyllähän silloin lähdettiin hyvin kauaskin sotiin, joiden tiedettiin kyllä sitten taloudellisesti maksavan paljon että siinä oli se ideologia puoli korostu, mutta toisaalta sitten täytyy huomioida, että sitten sodan lopputuloksen kannalta, niin sitten tietysti niin ikään kuin saadaan se poliittinen etu, mitä ollaan lopultakin haluttu. Yes. Tässä on nyt vähän perattu tätä sodan, tai mun mielestä voisi sanoa että aika hyvin perattu tätä sodan syttymistä. Ähm, entä sitten jos miettii sodan eskalaatioa ja kans tämmöisiä pattitilanteita, niin mitkä, mitkä, asiat on tyypillisiä sodan eskalaatiolle ja sitten jatkokysymyksenä se, että milloin tai että minkä tyyppisessä tilanteessa sitten päädytään tämmöiseen, tämmöiseen, pattitilanteeseen, jossa sotatila on käynnissä, mutta se ei oikein kuitenkaan sitten etene suuntaan tai toiseen. Ja eskalaatiot usein liittyy, tai niin kuin sanotaan, viime vuosina Euroopasta, liittyy näihin liittosuhteisiin. Että et siellä kun yksi julistui sodan, niin sitten, niin kuin esimerkiksi maailmasta on hyvä esimerkki siitä, että yksi sodan julistus, sen jälkeen tuli sodan julistusten vyöry, jonka perusteella tuloksena sitten oli, oli maailmansota. Että ne voivat aiheuttaa sen eska eskalaatioon. Joo, jos mennään taas varhaisempiin sotia... 30-vuotiseen sotaan ja sen jälkeen, kun Kustaa tuonne Naaraf oli kuolu, kuolu rintamalla, niin tämä sota, kun se pitkitty, niin siihen aikaan, niin kun ajatus oli se, että kun vallataan joku alue, sen niin kuin syödään loppuun. Toisin sanoen, niin otetaan se kaikki huolto sieltä ja, ja tota, todella niin kuin totaalista sodankäyntiä. Ja tässä sitten, kun Saksa oli valsattu edes Ruotsi oli välillä ollut voitolla Pohjoisen liiton kanssa ja protestantit ja Habsburgit oli, oli ollut häviöllä, niin sitten kun mentiin, kun ruotsalaiset pääsi melkein sinne tota, keisarillisille alueella aina, aina Prahaan ja, porteille ja niin poispäin, ne oli niin oltiin niin uuvuksissa, että vastapuoli pystyi sitten niin kuin keräämään voimansa ja sitten taas ruotsalaiset taettiin melkein sinne Itämeren pintaan, valsattiin edes takaisin. kun tämä tehtiin moneen kertaan, niin eihän siellä maassa ollut enää mitään, mistä olisi saanut mitään huoltoa. Eli molemmat niin raateli toisensa koko ajan, lopputulosta ei saavutettu. tämä on minusta vanhemmalta ajalta klassinen esimerkki. Ja nyt tietysti Ukrainan sodankin kohdalla niin näkyy se, että ei, ei, ei kummallakaan nyt ole voimavaroja näiden tietojen perusteella saada semmoista niin ratkaisua aikaiseksi. Nyt yksi muita tämmöisiä esimer historiallisia esimerkkejä, jos miettii sitten sotia, joissa olisi, olisi, ollut joku tämmöinen pattitilanne ja sitten sota lähtee eskaloitumaan uudestaan, jotenkin, jotenkin sitten intensiteetti kasvaa tai näin. Kyllä esimerkiksi maailmansodan länsirintamaa esimerkki, että siellä oli jututtu juututtu sinne juoksuautosodan käyntiin, missä saatiin edes takaisin ja kumpikin puoli väsytti toisiaan, mitä on nähtävissä. Ja tilanteen muutti sitten se, että Yhdysvallat, Yhdysvallat tuli sotaan mukaan ja toisin aivan uuden potentiaalin sekä, sekä asevoimaa että taloudellista voimaa, joka, joka muutti täysin sen tilanteen. Sam ja samaten toisessa maailmansodassa, niin, niin eihän Saksa pystynyt vallat valtavaa Iso-Britanniaa. Saksa, oli iso, parempi armeija, Iso-Britannia oli laivasto, kanainen ei päässyt. Oltiin, vaikka niin sotaa käytiin aktiivisesti vielä, mutta oltiin kuitenkin siinä, siinä, siinä suunnassa patetilanteessa, kun kunnes taas Yhdysvallat tuli mukaan, mukaan sotaan ja toista taas ihan uuden, uuden potentiaalin siihen. Joo, tässä on aika paljon itse asiassa sotateknologia ja sotataito vaikuttaa. Että ensimmäisessä maailmansodassa voidaan sanoa, että tota, siellä niin kuin aseistus ja asearsenali-teknologia oli luonut uudet aseet, joihin ei löytynyt sellaista sovellettavaa, taktiikkaa, vaan siinä sitten härkäpäisesti iskettiin ja se aiheutti järjettömät tappiot. Mutta yleensä siis näistä, näistä niin kuin opitaan ja se sotataito kehittyy ja yleensä niin kuin aseille keksitään se, että Tässähän voidaan niin kuin nähdä, että Saksa esimerkiksi oppi ensimmäisestä maailmansodasta sen, että he, he eivät kestä tämmöistä pitkää uuvuttavaa sodankäyntiä, ja sitten kehitettiin salamasotataktiikka. panssarikiirat ja maataistelukoneet, pyritään niin nopeeseen ratkaisuun. Samaten sitten, kun panssarivoimat kehittyy, niin sitten kehitetään panssaritorjunta-aseita. Että et tässä suhteessa niin tämä on tietynlaista jatkumoa, jos ajatellaan näitä suurempia sotia, että sissisodan käytti sitten eri, erikseen, että siellä on kokonaan erilaiset lainalaisuudet. Ja kyllä se, jos, jos sota pitkittyy, niin, niin, väistämättä se kääntyy siihen, että jos ei pääse minkään mihinkään ratkaisuun, niin väistämättä se kääntyy siihen, kenellä on paremmat taloudelliset resurssit jatkaa sodan käyntiä. Kuka pystyy pitämään, tuottamaan lisää, lisää joukkoa joukkoja, lisää materiaalia, pitämään sen taloudenkin pyörimässä jollakin tavalla. Ja, ja tota, Saksahan, Saksahan nikelty molemmissa sodissa hyvin pitkälti siihen, että, että se, se ei ollut vain sotatiluisia resursseja jatkaa sitä sotaa. Onko tuossa ero sen välillä, että onko kysymys nyt sitten hyökkäävästä osapuolesta vai sitten puolustavasta osapuolesta? jos, jos ajatellaan niiden, niitä taloudellisia resursseja, että voiko sanoa, että, että hyökkääjät keskimäärin, jos nyt tarkastellaan sitten sotia viimeisten vuosisatojen aikana, että hyökkäävät osapuolet olisi sitten ollut tässä vahvemmilla, vai onko se nimenomaan, että tyypillisesti puolustavat osapuolet on sitten vahvemmilla? Voiko mitä tämmöistä sanoa? No itse asiassa tässä, jos nyt ajatellaan näitä sodan periaatteita, niin muistan, kun olin kurssilla West Pointissa 2007, siellä oli jokaisessa luentotaulussa, luentosalissa tämmöinen taulu, missä oli The Principles of War, ja siellä niin kuin, äh, oli, yksi oli offensive – ja sitten initiative, Ja niinku, nämä minusta ja Simplicity, niin, niin nämä minusta on niinku, mikä nyt Ukrainan sodankin kohdalla on niinku huomioitava se, että, että kyllä se, niin se liike tuo sen voiton, että harvemmin niinku pelkällä puolustuksella sotaa voitetaan. Että kyllä se, se vaatii sen liikkeen, tässä nyt tietysti vaikuttaa sitten, että ketkä on siellä niin kuin taustapelaajina, mutta joka tapauksessa, niin kyllähän niin kuin Ukraina-sodassakin, niin siis Ukrainassa taistellaan koko ajan niin kuin heidän omalla maaperällään. Meillä ei tarkkoja tietoja tuhoista ja tappioista. Me pitkälti joudutaan olemaan tässä, tässä someajan sakeassa sodan summussa aika niin epävarmoja tilanteesta, mutta kyllähän siellä niin kuin toista osapuolta niin raunioitetaan nyt vauhdilla. Joo, eikö ihan samaa mieltä siitä, että, sodat, sodat voitetaan hyökkäämällä. Ei se, sillä se ratkaisuun päästään. Ja, ja, tässä Ukrainankin sodassa on nähnyt, että Ukrainasta on kärsinyt suurimmat, suurimmat, tappiot silloin, kun se sota on staattista. Silloin, kun tämä Donbassin suurhyökkäys huhtikuun puolesta välistä toukokuun alkuun, sillä ja Lisensaskin suunnassa – niin oltiin vain poteroissa ja Venäjästä ampui 50 000 päivässä, päivässä Ukrainan niskaan yli kolmen kuukauden ajan. Ja, ja su, isot tappiot. Sitten heti kun päästiin liikesodan käyntiin, jossa Venäjä sitten sitä massiivista tulivoimaansa ja eivät osaa yleensäkään liikesodan käyntiä, niin heti ollaan vahvoilla. Ja sillä Ukraina ei Ukraina vapa, vapauttanut tuota, pois Ukrainaa ja, ja Harkoman seutua ja, ja Dienfri pois, pois pois Helsingin aluetta puolustamalla, vaan hyökkäämällä. Niin Itse asiassa voisi tarkemmin vielä avata sitä, että, että mitä tämä liikesodankäynti on, että jotenkin, jotenkin, jos siihen vielä menisi vähän enemmän. No se perinteinen ajatus on just, että, että, että käynti on sitä, mitä käytiin länsirintamalla ensimmäisessä maailmansodassa. Että, että, että Saatiin sitä sodankäyntiä, missä molemmat puolet käyttävät vain materiaalia, se ei ollut enemmän materiaalia, niin lopulta sitten saavuttaa voiton sillä, että se pystyy aiheuttamaan toiselle, toiselle enemmän tappioita ja, ja että hyökkäyksen ainoa, ainoa tarkoitus oli, oli provosoida toinen, toinen niinku, vastahyökkäyksen, jolloin se on helpompi maali. Ja tuossa ajatus tuli nimenomaan se, että vältetään tätä materisonan käyntiä, pyritään mahdollisimman liikkuvaan, että mennään niinku, niin kuin Little Heart kirjoittaa, että mennään niin kuin vesi, vesi menee maastossa, että väistellään niitä kovia kohtia ja, ja, ja väistetään niitä kovia puolustusasemia ja muita vastaavia, mennään sen syvyyteen ja luodaan semmoinen asetelma, että se vastustaja enää voi pitää niitä asemia sen takia, että se luultoyhteydet on katkaistu katka, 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 ja sen on joko jäätävä sinne ja kuoltava niihin monttuihin, tai se on irtauduttava, joka on tapahtunut sekä pois Ukrainasta että tapahtunut Ja Ukrainasta varsinkin Harkomaan suunnassa teki juuri näin, että ne, ne meni sieltä puolustusryhmityksen aukoista venäläisten ryhmityksen sisään. heidän selustaan se ja, ja Venäjällä on kaksi vaihtoehtoa ja, ja jättivät sitten kalustonsa ja pakenivat. Kuinka paljon Ukrainan sota ja sitten taas talvisota ja jatkosota muistuttaa toisiaan, jos miettii tai jos tarkastelee Venäjän strategiaa ja just sitä, että minkälaista sodan että millä tavalla Venäjä sitten on käynyt sotaa? No talvisodan alkuhan on pitkälti hyvin samantyyppinen kuin Ukraina sodan alku. Eli äh, äh, Neuvostoliitto silloin ei minkäänlaista sodan julistusta ilmassu, Sota alkoi pommittamalla siviilikohteita, esimerkiksi Helsinkiä. Ja tämä nyt tietysti sitten, kun me saavutettiin ensimmäiset torjuntavoitot ja sitten länsivallat ilmasivat no, pitkälti henkistä tukea, mutta se tietysti vaikutti niin hyvin voimakkaasti sitä kautta, että hän pelkäsi, että länsivallat alkaa tukea Suomea sotilaallisesti ja tulevat sitten, tulevat sitten Skandinaviaan. Ja meidän kannalta tämä tilanne nyt vähän, jos verrataan Ukraina sotaan, niin ei tarvittu meillä talvisodan aikana juurikaan mitään erityistä sotapropagandaa, kun kaikki niin kuin näki, että pommit tulee niskaan ja se asetelma oli täysin selvä. Mutta ei tämä niin kuin, olisi voinut käydä todella huonostikin myös eikä niin kuin kohdalla, että vaikka kaikki sympatiat ja toiveajatukset ovat heidän puolellaan, niin ei sota päättynyt vielä missään vaiheessa. Se ensimmäinen ikään kuin eskalaatiovaara on, on niin kuin talvisodassakin, niin oli kannaksen ensimmäinen suurhyökkäys, joka torjutti torjuttui, tuli, tuli Tolva järven voitot ja muut. Kansainliitto tuomitsi neuvostoliiton hyökkääjänä, niin nytkin on YK tuominnut, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Se oli itse asiassa kansanliiton viimeinen tämmöinen päätös, minkä he tekivät. Ja Stalin varmaan nyt nauro koko asialle. Et tota, tässä suhteessa niin hyvin niin kuin tämä siviileihin kohdistunut isku ja sitten tämmöinen julma sodankäyntimalli, missä niin kuin yksilöillä on merkitystä ja massat hyökkäävät niin ne on minusta hyvin niin tyypillisiä tälle Neuvostoliiton ja Venäjän sodan käynnille. Jos niin sitä niin operatiivisesti, niin siinä on tässä alkuvaiheessa on hyvät, hyvät yhtäläisyydet niin kuin Suomen, Suomen että Venäjä hyökkäsi koko Suomen itärajan pituudelta ja pohjoisessakin, mikä oli suuri operatiivinen yllätys, että ne niin röyhkeästi pyrkii pyrki, pyrki, pyrki ja muuta vastaavaa. No sitten se hyökkäys hyytyi, siellä motitettiin puolustusnaapri, divisioona ja tuhottiin, tähän Ukrainaan ei pystynyt, mutta, mutta tota, me pystyttiin, jolloin, jolloin Neuvostoliitto, niin nähän käytännössä vetäytyy omille, omalle puolelle rajaa, <coughs> rajaa sen ensimmäisen kuukauden tappyrin jälkeen. Itse asiassa nopea välikysymys. Jos jollekulle tämä motittaminen olisi vieraampi käsite, niin jos sen lyhyesti avaa. No motittaminen tarkoittaa sitä, että, että kun vihollinen hyökkää häikelemättä syvin tavoitteen, niin sitten katkaistaan sen huoltoyhteydet. Pannaan tiet poikki sen takaa, niin että se jää saaroksiin ja sillä ei ole huoltoyhteyksiä. Huolto ja mot, usein äh, mottien muodostaminen ei ollut tarkoituksessa taktiikkaa suomalaisilla. Se tuli sen, vain sen takia, että kun ne venäläiset joukot oli saatu saadettua, niin ne oli niin tulivoimaisia, että niitä ei pysty tuhoamaan. Koska meillä oli kevyitä jalkaväkijoukkoja ja vähän tykistöä, niin me ei pysty tuhoamaan. Ja se mot, motit oli hankalia, koska, koska ne sit on voimaa niiden vahtimiseen. Ja läheskään kaikkia motteja ei saatu tuhottua. Osa niistä oli motissa niin koko suoran loppuun asti. Eli parempi olisi kyetä, kyetä niin kuin tuhoamaan tai, tai sitten niin kuin Ukraina näyttää tehneen, että ne jättää ihan tarkoituksella jonkun perätymisreitin, jolloin ne jättää, venäläiset joutuu jättää suurin osan kalustosta, mutta ne vetäytyy sieltä, jolloin ne ei itse pitkään sen motin vahtimiseen ja sen tuhoamiseen, joka kuluttaa voimaa. Mutta joka tapauksessa niin, niin vetäytyy, niin kun, tai neuvostojoukot vetäytyy etupäisellä pohjassa, niin kuin Venäjä vetäytyy pois Ukrainasta. Ja selkeä tuumaustauko talvisodassa oli melkein kuukausi, kun, kun tuplattiin Suomen rintamalla olevat joukot, ja sitten keskittiin kaikki voima kannakselle summaan, ja loitettiin valtava tykistöhyökkäys, ja sitten useiden viikkojen hyökkäyksen jälkeen saatiin läpimurto. Ja Venäjähän teki periaatteessa saman. Ne antoivat vain viikon aikaa niille puoliksi tapetulle joukoille, mitkä oli vielä pohjasta kerätty, niin tota, levätä. Eikä ollut vahvistuksia, mutta kaikki, kaikki voima keskittiin sen Donbassin ja sitä aloitettiin se tyk tyk tykistön, turvassa suurhyökkäys, joka nyt ei kuitenkaan johtanut oikein mihinkään kunnon läpimurtoon. Eli siinä, no, mutta niin nämä on niin tyypillisiä, että takki auki, auki, lähettiin molemmissa raatteen tien suunnassa, löytyi löyty di, di, divisioonan, orkesterit mukana ja suuret kunniat kunniamerkit, että, että voiton parati Joulussa. ja samalla tavalla kievolla läheltä on löytynyt PM Perunakkavainusta henkärässä roikkumassa paratiunivormuja isoilla kunniamerkeillä, että kuviteltiin, että tämä on helppo homma. nyt on sitten tosiaan tässä tähän sotaan ja, ja Putin kyllä tekee tosi paljon samoja virheitä, mitä Hitler tekee. Mä tiedän, onko se lukenut Hitlerin muistelmat niin oppikirjana sen sijaan, että se olisi varattavana esimerkkinä, että lähdetään sotaan ennen kuin asevoimat on valmiit selkeästi, ne ei ole tarpeeksi hyvin koulutettu ja varustettu tämmöiseen sotaan. Lähdetään sotaan ilman, että pannaan sitä asetteollisuutta asettelusu sota, sotajalalle. Nyt hyökättiin, se tuli suuret tappiot, niin kesällä ilmoitettiin, että joo, että puolustusteollisuudessa kesälamot on peruttu. Ja sitten vasta syyskuussa ruvettiin antamaan uusia tilauksia ja merkittävästi lisäämään ponnisteluita siihen, että saataisiin ylös. Ja, ja, vuosi on lyhyt aika siinä, kun ruvetaan nostamaan sitä ihan oikeasti sotajalalle. niin, niin tota, ollaan aivan niin kuin jälkijunassa kaikissa toimenpiteissä. Sitten ruvetaan, diktaattori rupeaa itse hoitaa niitä operaatioita. Ihan niin kuin Hitler ohjaa, ohjaa sieltä komentoportaan, niin ohjitte suoraan ja mitä pitäisi tehdä. Ja sitten kun ei ole mitään sotilaskoulutusta, Hitler oli korporaali, Putin taitaa olla reservin mutta ei se ole koskaan palvelu, palvelu mitenkään ihan oikeasti. Ja hän ei ymmärrä sota mitään, se ei yleensä paransta hommaa. Sitten ruvetaan kieltämään – kieltämään vetäytymisestä. Tämä on se perinteinen diktaattori juttu, taistella viimeisen asti ei saa vetäytyä, vetäytyä ja tammutaan. No, Putin ei vielä ammuttanut niitä, vaikka siellä nyt on näitä sulkupataljoneenkin jo muodostettu, mutta on muutettu, muutettu, lakia niin, että antautumisesta voidaan antaa pitkät vankeustuomiot. Ja ihan sama. Ja nyt sitten ruvetaan perustamaan niitä, kun ei enää luoteta sotilaisiin, niin ruvetaan perustamaan erilaisia asevoimia – niin kuin, poliittisesti luotettavat henkilöt saa, saa asevoimaa johtoonsa. Hitler oli Waffen SS, josta nyt oli elittijoukko, mutta se oli paljon kuin ihan kuraakin. Oli poliittisesti nimetty upseereita, jotka on hommaa. Harin Himmler, jolla ei kanssa mitään oli yhdessä vaiheessa armeijaryhmän komentaja. Hermann Göring ilmavoimien komentaja, sai perustaa, perustaa maavoimaprikaateilla. Annettiin parasta kalusta, mitä maailmasta löytyy, ja ilmavoimaa upseerit yrittivät johtaa maaoperaatiota. Ei mennyt kauhean hyvin. Hitlerillä, anteeksi Putinilla, on, on nämä kansalliskaarti, jolla on annettu raskempaa asestusta, joka nyt saa enemmän, enemmän roolia koko ajan sodan käynnissä, vaikka se on sisäisen turvallisuuden joukko, koska hän luottaa kansalliskaartin johtajaa. Wagner, Brigotsin ja Wagner porkat saa enemmän, enemmän roolia, kun hän luottaa niihin. Kardinovin Tsetsenit saa enemmän roolia, kun hän luottaa niihin. Ja tämä kaikki on totta kai pois asevoimista sekä varustuksesta – että henkilöstöstä, että sitten, että ne pyörii siellä esimerkiksi joukkoja, jotka käyvät suoraan komentosuhteessa, niin ei se niin kuin sitä operaatio, operointia kannakaan paranna. Että, mielenkiintoista, miten ne tekee ihan samoja virheitä. Entä sitten no, vielä nopea, nopea kysymys, tota, jos tarkastelee sitä liikesodan käyntiä, niin voiko tuossa suhteessa sanoa, että, että eh, eka kysymyksenä, että voiko sanoa, että, että ukrainalaiset olisivat nyt hyödyntäneet sitten tämmöistä liikesodan käyntiä tässä Ukrainan sodan aikana? niin hyö voi, tai menikö se niin, että suomalaiset ja ukrainalaiset tässä suhteessa on toiminut jotakuinkin samalla tavalla. Siis yksi yks asia, mistä, tai niin käsittääkseni voi sanoa, että, että mikä pikkasen muuttaa sitä tilannetta, on just se, että ihan Ukrainan maasto ja sitten taas Suomen maasto on tosi erilaista. Että Ukrainassa on, on peltoa, peltoa ja Suomessa on metsää. Että se, se tekee sitten erilaisen. Mutta muuten, jos miettii niin sitä strategiaa, millä sitten on, on puolustettu, niin kuinka, kuinka paljon tässä suhteessa löytyy yhtäläisyyksiä sitten Ukraina ja Suomen välillä? No, täytyy sanoa, että talvisodassa, niin tosiaan tuohon mottisodan käyntiin vielä sen verran, että siis sehän on tietynlainen pattitilanne. Eli voi sanoa, että siellä kun tulee se ja makkaran, niin se pilkotaan pieniin palasiin ja ei kummallakaan osapuolella toiset ei pääse etenemään ja toiset ei pääse laukaisemaan niitä motteja. Mutta siis meillähän, jos ajatellaan tätä tuota, niin taistelukentän anatomia, niin se oli hyvin erilainen Karjalla kannaksella ja näillä pohjoisilla alueilla. Että Karjalla kannaksella, niin kuin armeijakunnan komentaja generaali Luutna Työkvist totesi, että Musman Opfern Truppen Oderland ja viittasi Klausewitzin, että se on joko verta vuorotetaan tai maata luovutetaan. Ja Karjalan kannassa ne oli niinku taistelualueena niin nahdas, että siellä ei niin kuin motiteltu eikä koukkautu hirveästi mihinkään. Että se oli niin kuin puolustajan kannalta siinä suhteessa helppo. Että se oli kuin suppilo, että oli niitä venäläisiä armeijakuntia siellä hurun mykket, niin ne joutui peräkkään kuitenkin laittamaan. Ne olivat riippuvaisia näistä tieyhteyksistä. Samaten kuin pohjois pohjoisessa, että se oli hyvin niin kuin helposti ennustettavaa se venäläisten tulo, ja senpä takia niin kuin pienempi armeija pystyi sitten ää, ikään kuin voittamaan tätä lukumäärää. Mutta tosiasiahan on sitten se, että jos verrataan Stalinia ja Putinia, niin molemmat teki niin kuin tämän tiedustelun suhteen virheitä, ja myös niin vastustajan mielialan suhteen virheitä. Eli tosiaan niin, niin Suomessa kuin Ukrainassakin, niin sitten tämä kansallistunne kohosi ja, ja niin kuin kaikki ne sisäiset poliittiset ristiriidat ja muut unohtuivat tätä suurta hyökkääjää vastaan. Ja, ja sitten jos ajatellaan tätä niin kuin suomalaisten puolustusta ja sodankäyntiä, niin kyllähän siinä sitten pitkässä juoksussa sitä, joudutaan sitä maata antamaan. Ja tässäkin suhteessa niin tosiaan tämä suurhyökkäys silloin helmikuussa 40, kun puna ja sitten saavuttaa läpimurron Karjalan kannaksena. Niin siinä yksinkertaisesti laitetaan niin paljon sitä tulta ja myrkkyä sinne, että, tota, että se niin nakerretaan ne suomalaisten heikot puolustusvarustukset. Et samahan se oli sitten 44 tilanteessa, kun venäläiset aloittaa suurhyökkäyksen, niin siellä ja muualla, niin siellä on sitten tykinputkeja niin paljon rivissä, että, tota, todellakin niin aiheutetaan semmoinen myrsky, että tota, et, puolustaja joutuu perääntymään, mutta sitten vielä tähän niin kuin sonnankäynnin yleensä silloin, kun heikosti menee, ä, on sitten kyse esimerkiksi Suomen armeijasta ja talvisodan lopputilanteesta ja vaikkapa Viipurinlahden rintamasta, niin monesti se ä, johto reagoi tämmöiseen kaostilanteeseen sillä tavalla, että vaikka pitäisi pitää se vanha yksinkertainen järjestys ja puolustautua, ne perustetaan kaikkea uutta. Se on niin kuin tämmöinen psykologinen keino, erilaisia taisteluryhmiä, erillisiä ja vastaavia ja se, siitä muodostuu semmoinen niin kuin johtosuhteiden höttö, että sitä siis on vielä aika vaikeampi hallita. Ja, ja nyt diktaattorien kohdalla niin sehän on selvää, että silloin se tämmöinen viimekäinen keino keinoa sitten itse ryhtyä sotapäälliköksi, vaikka ei olisi sotaa niin suoraan nähnyt ikinä. Se tosiaan, että, että kyllähän nämä taistelukentät on hyvin erilaisia. Pitää muistaa, että siinä, vaikka kun Venäjän hyökkäys oli niin siellä pois Ukrainassa, niin puhuttiin yli, yli, 1500 kilometriä pitkästä rintamalinjasta. Joukko oli kuitenkin aika vähän. Venäjä aloitti siellä parissa tuhatta sotilaasta ja sitten jonkin verran sisäisen joukkoja – riippuvertoina näillä lailla alueelle, niin se on aika harva ryhmitys. Ja, ja, ja tietyllä alueella sitten, kun painopisteessä on enemmän, niin, niin, on hyvinkin harva ryhmitys. Ja tätä Ukraina on sitten hyödyntänyt muun muassa niin harkoa vastahyökkäyksiä, kun Venäjät oli, Venäiset oli harvassa ryhmityksessä, niin tietysti, että täältä pääsee läpi. Käytetään sitä manövriä. Kun tunnetaan maasto, tiedetään Venäjästä ryhmitys, niin käytetään sitä manööveria. Mennään sinne heidän selustaansa, jonka jälkeen Venäjästä tilanteesta jatkossa tähän. Toinen, että Ukraina on suunnittelee <coughs> operaatioita – niin on ymmärtänyt, että, että venäläisten heikon, heikon, kohta on heidän huoltonsa. Venäjän asevoimien huolto perustuu rautateihin. Ää, sen takia ne on 30 000 sotilaan rautatiejoukot, 12 rautatien ja kaksi pontonin jotka pystyy korva korjaamaan rautateita, rakentamaan uusia rautateita. Ne pystyy rakentamaan kilometrin leveä joen yli ponttonin, niin sillä siihen rautatien. Koska kaikki huolto tulee rautateitse. pyöräajoneuvoja, niissä niin huoltoajoneuvoja, heidän maavoimien kokoonpanoissa on ehkä kolmo, vajaa kolmasosa siitä, mitä on länsimaisissa, ja ne kantaa vähemmän. Niin ennen tätä tuota hyökkäystä amerikkalaista asiantuntijat tarvioi, että, että sitä, missä rautatiekuutukset loppuu, niin maksimissaan 150 kilometriä ja venäläistä eteneminen päättyy, kun ei pysty enää huoltaan joukkoon. Ja tämä on aika hyvin pitänyt paikkaansa. Ja, ja on hyödyntänyt tämän sillä tavalla, että, että ne, tämä on hyvin pitkälti taistelu rautatien solmukohdista. Ja, että te teki, sen ne niin meni ensimmäisen Kupianski. Kupianski on viiden rautatien risteyskohta. Siltä vietiin, kun se otettiin haltuun, vielä tiedä venäläisiltä suuret alueelta edellytykset jolloin se huolto piti rakentaa uudestaan tuosta kautta. Se katkaistiin Kertsinsalmen siltasilla autopommiiskulla, pommiiskulla, niin venäläisten huolto Hersonin suunnassa meni tosi vaikeaksi, koska se huolto oli mennyt kaikki sieltä rautatiesillan niin ylitte Krimille, Krimiltä suora, suora raide Hersoniin. Ja nyt joudutaan menemään Mantereen kautta, jossa ollaan alttina ukrainaisten tulen käytölle paljon heikompia yhteyksiä. Eli Ukrainan suunteen operaatio sillä tavalla, miten viedään Venäjältä huollon edellytyksiä pois. Ja siinä on ollut taitavia. Niin, itse asiassa jos nyt ajatellaan näitä suurvalta-armeijoita, niin siellä on se ongelma siihen, että yleensä siihen niin kuin, pano, luotetaan siihen voimaan ja lukumäärään. Että tässä nyt jos ajatellaan Vietnamin sotaa esimerkiksi, täällä pyrittiin saamaan ratkaisu ja nyt jos ajatellaan sitten Venäjän-Ukrainan sotaa, niin massa-armeijalla on yritetty saada sitä ratkaisua, mutta siinä sitten kärsii aina se, että yksilöstä ei välitetä. Se, ne kohesiovoimat on paljon heikommat ja tässä suhteessa sitten on semmosia, tulee paljon semmoisia yllättäviä tekijöitä jotka nyt itse asiassa, katotaan katsotaan tilastoja tai lukumääriä tai statistiikkaa, joita pidän yleensä niin kuin aika huonona, kun puhutaan sodan käynnistä, niin nämä, nämä, nämä ei kerro sitä sodan todellisuutta, vaikka lukumäärät ovatkin suuret. Mutta toisaalta sitten, jos nyt ajatellaan, Stalin totesi, että lukumäärällä on laatuunsa, niin sitten kun tosiaan nyt sitä on mahdollista hyödyntää, niin niin kuin venäläisillä on ollut tapana, niin joukkoja kyllä uhrataan, jos näin mm. tarkoituksenmukaiseksi mukaiseksi nähdään. Joo, no, se on, se on, se on niin kuin tästä, tästä, niin kuin tästä uhran oppinut, että jälleen kerran Venäjä ei noudata mitään sääntöjä, mitään sodan oikeussääntöä, mitään kansallisessa sopimuksessa, mitä en noudatetaan. Ja yritetään, kun jos ei perätä taistelukentällä, niin hyökätään sitä sivilien siviilien kimppuun, kimppuun Ja toinen, toinen, että miten he käyttävät omia joukkoja. Että esimerkiksi Donbassin suurta taistelun hyökkäyksen aikana, ne pyrkii kuitenkin noin kolmen vuorokauden välein vaihtamaan niitä joukkoja sitä linjasta, vetää niitä lepoa. Ja ne kierrätettiin niitä joukkoja, päästettiin lepoa ja täydennykseen täy täy ja huoltoon. Niin venäläiset periaatteessa ne heittää sen joukkoon sinne linjaa ja sitten kun se on, siitä on 10 prosenttia jäljellä, niin ne rippeet voitetaan sillä pois ja liitetään johonkin toiseen joukkoon. Mutta ne käytetään niin loppuun, ei niin siellä niin sellaista kertoista ja huoltoa ja lepoa, niin ei, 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 ei pidetä huolta. Joo, tässä on minusta se, jos ajatellaan lännen näkökulmasta, niin on tosiaan se, että puhutaan ensinnäkin erään eri kieltä, jos pyritään niin kuin saamaan sitä sotaa loppumaan. Mutta se, että ei ole ymmärretty se, että tätä venäläistä sodankäyntitapaa, että on niin kuin peilattu sitä länsimaisia, länsimaisia arvoja vasta, joka on aivan niin kuin virheellistä, koska silloin, jos nyt ajatellaan nurkkaan ajettua petoa, niin kyllä se käyttää kaikki mahdolliset keinot, jotta se sieltä nurkasta pääsee. Ja tässä suhteessa, just jos ajatellaan niin Ukrainaa, niin on puhuttu nälkäsodan käynnistä, on puhuttu tästä infrastruktuurin raunioittamisesta, on puhuttu tästä ydinasekortista, on, on sitten ydinvoimalan räjäytyksistä ja muuta. Niin nämä on kaikki semmoisia niin kuin Keinoja, jotka on täyttää sotarikoksen niin kuin kriteerit, mutta eihän niillä ole, niin kuin, jos nyt ajatellaan viimeaikaista sotaa, niin kuin Klausewitzkin totesi, että sotaa on väkivaltaa ja siinä ei ole väkivallan käytöllä rajoja, niin nää on ihan piece of paper. Tietysti se on hyvä, että jotain on, mutta on minusta on hyvin naivia, että tässä nyt on käytetty esimerkiksi jotain. Niin kuin, lakiasiantuntijoita, jotka viittaa näihin pykäliin, kun se todellisuus on siellä rintamalla. Ei siellä pykäliä valitettavasti katsota, mutta tietysti se on hyvä, että jonkinnäköiset lainalaisuudet on. Että kyllähän niin kuin ensimmäisen maailmansodan jälkeenkin, kun kaasu kriminalisoitiin, niin kyllähän se toisen maailmansodan aikana piti. No, Saksa käytti sitä nyt tietysti tuossa niin holokaustissa, mutta – muuten, mutta kyllä niin, lähi- ja sodat on käyttänyt kaikki mahdolliset inhat menetelmät, mitkä vaan käytössä on, niitä käytetään ja Venäjä käyttää niitä nyt. Niin se on, se on totta, että vaikka, vaikka, sitten just kaasukriminalisoitiin, niin kyllähän sitten taas voi ajatella, että sen jälkeen sitten taas no, Yhdysvallat käytti ydinpommia. Niin ja tässä on sitten huomioitava se, että vaikkakin sympatiat on Ukrainan puolella koko ajan, niin tota, sotaa julmaa ja rauhantekoa raakaa. Että siis siinä vaiheessa, kun on intressi saada tämä sota päättymään, – niin siinä vaikka nyt korostetaan Ukrainaa ja heidän, heidän asemaansa määrittää nämä rauhan ehdot ja muuta, – niin kyllä sen verran niin kun sotahistorian tutkijana on kyyninen, että sitten kun isot pojat ovat pöydässä ja se rauha pitää jollain tavalla – saadaan aikaiseksi, niin kyllä siinä pienemmät sitten joutuvat väistymään suurempien intressien vuoksi, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Niin tuosta tulee mieleen siis just taas se, kun oli kanssa viittaus aikaisemmin tuohon Vietnamiin että, ja sekä, sekä tuota Afganistaniin, niin toisaalta sekä Afganistanin sodassa että Vietnamin sodassa oli, oli osapuolena – Pienempi valtio ja sitten suurvalta Ja kuitenkin tämä suurvalta kummassakin tapauksessa oli se, joka sitten lopulta joutui vetäytymään vuosien kestävän sodankäynnin jälkeen. Ö, mikä jos tarkoittaa sitä, että isompi ja tota, kyvykkäämpi tai voi sanoa niin resurss, resursseiltaan kyvykkäämpi armeija ei kuitenkaan sitten välttämättä voita. Niin... Mutta kaikissa tapauksissa niin, niin sillä pienemmällä oli tuki. Ja pohjois vietnam sai koko ajan tukea Kiinasta ja Neuvostoliitosta. Afganistanin ensimmäisessä Afganistanin sodassa Neuvostoliitto oli tekemässä te Helsingissä, te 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 koska Yhdysvallat tuki Muhajedeen ja tai islamista ja, ja, tässä viimeisessä Afganistanin sodassa, niin Afganistan oli Pakistanissa tukialueet, mihin ne saattoi, että Talibanit saattoi tu tukeutua. Ja, ja sitä tuk niin kauan kuin sitä tukea oli, ne pystyivät taistelemaan. Ja tämä on niin kuin Ukrainan tapauksessa sama juttu. Ukraina taistelee niin kauan kuin länsi tukee sitä jos länsi lopettaa tukemisen, niin Ukraina on pakko tehdä rauha. Niin ja tässä tosiaan se sodan sumu on minusta niin merkittävä tekijä, että nyt kun käydään, me saadaan informaatiota joka puolelta, sitä tulvii enemmän kuin koskaan. Ukrainassa sota on dokumentoitu enemmän kuin koskaan. Meillä ei ole siltikään tietoa siitä, että mikä se Ukrainan niin kuin todellinen taistelukyky tässä on, eikä myöskään, jos me nyt ajatellaan tätä Siviilirintamaa. Meille välittyy tiedot kovasta niin kuin taistelutahdosta, mutta kyllä niin kuin talvi on todella niin kuin ikävä todellisuus ja me, meillähän ei ole kuitenkaan siitä ruohonjuuritasosta varmaa tietoa. Me tässä suhteessa joudutaan aika paljon, niin kuin, vaikkakin informaatio tuloa niin suurta, niin todellista tietoa, semmoista niin kuin vankkaa tietoa hyvin vähän ja tämä tilanne on aika niin kuin epäselvä. Kaikki, kaikki loppu aikanaan samoin myös tämä podcast. Ja ihan vikaksi lyhyeksi kysymykseksi voit vielä heittää sen, että, että mitkä teidän mielestä on niitä, niitä, asioita, mihin sitten sodat loppuu, jos se nyt tiivistää sitten. No loppuu siltä, että osapuolet loppuu resurssit. Ei enää kyetä jatkamaan sotaa yksin, se on taloudellisesti ja materiaalisesti kaikki muun tavoin, niin niin, niin, raskasti raskasta ei voida käydä, tai sitten kotirintama murtuu, eli se, se henkinen selkäranka. Ei, ei, sen takia, että vihollinen vaikuttaisi siihen, vaan että, että siihen vaan kansa kyllästyy siihen sotaan ja saa tarpeekseen, eikä enää ole halukas tukemaan sitä hallintoa siinä sodan jatkamisessa. Se sota loppuu toisen osapuolen sotilaalliseen voittoon, tai mm. sitten siihen, että, että mitä nyt korostan tässä on nämä mielikuvavaikutukset. Eli mielikuvat, Vaikuttaa hyvin vahvasti siihen, jos ajatellaan Venäjän ja Ukrainaan sotaa, niin mielikuvat on nyt Ukrainan puolella. Jos tapahtuu joku käänne, silloin strategista merkitystä. Eli tämä, millä tavalla niin vaikuta, vaikutetaan siihen, miten sota nähdään, kuka tulkitaan niin kuin syylliseksi, kuka viattomaksi ja niin poispäin. Sekin pitkittyneessä sodassa niin saattaa olla hyvin arvaamattomia puolia, mutta aina se sotilallinen voima kuitenkin se todellisuus rintamalla. Jes, mutta hyvä. Hei, Lasse ja Pekka, oikein paljon kiitoksia tälle vierailusta. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Muistakaa myös pistää tuben puolella kommenttia. Ja me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.